Tervehdys. Tällä kertaa Mika kertoilee sellaiseen asiaan vastauksia, joka nousee aina välillä ihmisiltä. Ja on tullut toiveita, että kertoisin, mitä oikein on tämä Asok Sound and Healing ääni- ja energiahoito. Mitä siinä hoidossa oikein tapahtuu ja mitä Mika siellä tekee. Hoito on yksinkertaisuudessaan lämmin kohtaaminen. Eli ylläpidän sinulle, hoitoon tulevalle, sellaista tilaa, jossa sinä voit täysin vapautua ja rentoutua. Luon rauhan ja hiljaisuuden kuuntelun myötä. Tilan, jossa voit oikeastaan tulla näkyväksi itsellesi. Niiden keskustelujen myötä, joita alussa luonnollisesti nousee. Niitä asioita, joita haluat kertoa, joita haluat ilmaista juuri siinä hetkessä. Niistä käsin lähdemme laskeutumaan varsinaiseen hoitoon. Ja voin tehdä sinulle lisäkysymyksiä ja vaihtaa vähän ajatuksia siitä, että mitä elämä on juuri viime aikoina ollut. Ja minkälaisia tuntemuksia sulla on omassa mielessä, sydämessä ja kehossa. Ja mitä kohti sä haluaisit kulkea tästä hetkestä eteenpäin. Minkälaisia haasteita sulla on mielen, kehon, ympäristön, työpaikan, parisuhteen, mitä ikinä se onkaan alueella. Ja sen jälkeen me ollaan valmiita etenemään hoitovaiheeseen. Yleensä aina hoidot tapahtuu hoitopöydällä, missä voit lempeästi levätä. Ja toisinaan, jos keholla on mahdottomuus asettua vaakatasoon, jos sillä on kipuja, muita esteitä, haetaan se asento, se ympäristö, mikä palvelee parhaiten sun kehon ja mielen rentoutumista. Ja sitten mä ihan käsillä koskettaen lähden kuuntelemaan, miten sun keho voi tällä hetkellä. Meidän keho pitää sisällään kaikki muistot meidän elämämme varrelta. Keho muistaa kaiken. Body keeps the score. Siellä on kaikki meidän elämän aikana kauniisti talletettuna. Ja monesti sieltä löytyy, varsinkin tässä ajassa, erilaisia jännitteitä ja hermoston alue on suurimmalla osalla ihmisistä tällä hetkellä ylikuormittuneena. Ei pysty rentoutumaan, ei ole sitä luonnollista sisään- ja uloshengityksen vaihetta, vastavuoroisuutta, vaan oikeastaan se on semmoista jatkuvaa sietämistä siellä liian kireänä, liian jännittyneenä, liian haastettuna, joka on sitten se stressitila ja ilmenee yksilöllisesti jokaisella vähän eri tavalla, vaikkakin omaa yleisiä piirteitä. Ja keho on se, joka johdattelee hoitoa eteenpäin. Et siinä kohtaa, kun keho ilmaisee mun käsilleni, eli todellakin mun kädet kuuntelee ja ne lähtee avaamaan sitä tilannetta. Ne lähtee yleensä aina jalkopäästä ja etenee siitä hiljalleen ylöspäin. Ja lähdetään tutkimaan sitä, mitä kaikkea sieltä nousee tuntemuksina, ajatuksina, kun me ollaan läsnä sun keholle. Ja siinä kohtaamisessa ja kosketuksessa virtaa niin sanottua parantavaa energiaa. Mä oon käynyt aikanaan 2000-2001 Reiki 1 ja Reiki 2, tehnyt sitä ennen jo käsillä parantamista, aistinut kämmenten kautta, olemukseni kautta virtaavan parantavaa energiaa. Ja sieltä on lähtenyt muotoutumaan sitten oikeastaan täysin oma hoitomuoto, joka on palvellut todella hyvin ihmisiä ja todella moni haluaa myöskin kertoa niistä ystävilleen, koska ne ovat olleet merkittäviä käännekohtia
vapautumisen keitaita, eheytymisen, elämän ilon, sen oman suunnan jälleen niin kuin tiedostamiseen tarvittavia, parantavia hetkiä. Ja kun sun keho lähtee antamaan viitteitä, mä seuraan niitä ja keskustelen sun kanssa. Saatan saada mieleeni nousee kenties jotain kysymyksiä, tunnelmia, kuvia. Me keskustellaan jonkin verran hoidon aikana. Ja jokainen hoito on yksilöllinen samallakin ihmisellä, vaikka hän kävisi viikon välein. Jokainen hoito on täysin erilainen, aina siihen hetkeen mitoitettuna se paras mahdollinen. Ja se on se ihmeellinen asia tämän kaltaisissa hoidoissa, mitä toki monet muutkin ihmiset tekee. Todella upeita hoitajia, todella upeita hoitoja on tarjolla tänä aikana. Vaihtoehtohoitojen määrä kasvaa koko ajan. Ja jokainen löytää sen itselleen sopivimman hoitajan ja hoitomuodon, koska sen yhteyden hoitajan kanssa täytyy olla täydellisen luottamuksellinen. Koska se on sitä, että hoitajan tulee johdatella sun keho rentoutumaan, laskeutumaan siihen optimaaliseen, vapaaseen, luonnolliseen olemisen tilaan. Johdatella sun olemus löytämään omat parantavat voimat uudelleen. Oman tietoisuuden kirkastamiseen tarvittava virtaus. Ja sen oman sydämen äänen kuunteluun tarvittava herkkyys. Ja löytää se upeus, mikä sun yksilöllisessä olemuksessa jo on. Ja jota kohden, eli jonka vahvistamista kohden, sä haluat ottaa elämässä niitä askelia, jotka tuo sitä elämän iloa, sitä tuntemusta, että elämä on merkityksellistä. Mä teen niitä asioita, mitä mä oon aina sydämestäni halunnut tehdä. Ja mä en enää millään tavalla tee kompromissia epätoden kanssa. Mä en kumarra asioille, joita mun sydän ei valitse. Enkä minä nyökkäile tilanteissa, joissa minä olen eri mieltä. Sen oman sisäisen totuuden äärelle laskeutuminen on tervehtymisen prosessi. Ja se ei tapahdu yhdessä yössä. Me ollaan vuosia, vuosikymmeniä, pitkiä ajanjaksoja muokattu itseämme toimimaan tietyillä tavoilla, erilaisissa tilanteissa, selviytymismoodeja, erilaisia turvamekanismeja, vaikka mitä löytyy meiltä. Ja kaikki ne on sen takia, että me emme joutuisi konflikteihin, emme aiheuttaisi kenellekään mitään ikävää tuntemusta ja selviäisimme itse mahdollisimman vähällä ikävällä elämässä eteenpäin. Mutta se ei ole ihmisarvoista elämää. Me ahdistumme ja tuskastumme sen äärellä, koska me ei olla silloin todella minä. Minä en saa silloin puhjeta kukkaan ja olla sitä upeutta, joka mun sydämestäni tahtoo kuplia ja virrata tähän maailmaan. Mitä tahansa muuta kuin puolikuollutta nukkuvaa elämää, omin sanoin lainattuna upeaa suomalaista kirjailijaa Minna Canttia. Eli hoito johdattelee sun fyysisen kehon rentoutumaan, sun tunnekehon, sisäisen lapsen, kertomaan kaikki ne asiat, että miksi sä koet tiettyjä asioita tällä hetkellä ja mille asioille sä oot ummistanut silmät itsessäsi, mitä sä et ole saattanut rauhaan, tasapainoon ja rakastanut ehyeksi itsessäsi. Kaikki nämä teemat meidän tulee kulkea läpi, jotta se sun oma kirkas tietoisuus voi avautua olemaan läsnä sun olemuksessa. Kun kaikki ne tukokset, jännitteet, esteet saadaan tiedostettua ja vapautettua, tervehtymisen prosessi kaikilla eri tasoilla voi toteutua. Ja se alkaa jokaisella omalla tavallaan, omalla intensiteetillään. Joillakin voi tapahtua yhden hoidon aikana niin paljon, että he eivät ole koko elämänsä aikana löytäneet mistään hoitomuodosta niin valtavan suurta apua, eteenpäin menemisen mahdollisuuksia, jopa ihan fyysisen tason oireiden katoamista.
Ihmeiden aika on nyt. Ja tosiaan näissä hoidoissa mä saatan käyttää erilaisia instrumentteja, äänihoidollisia instrumentteja, aina sen tarpeen mukaan, mikä intuitiivisesti herää oman tietoisuuteni kautta siihen hetkeen, että nyt tämä olisi todella upea apu tähän kohtaan. Voi olla, että tehdään hoito ihan hiljaisuudessa. Voi olla, että taustalla soi kaunista rentouttavaa musiikkia. Mutta tila on rauhan, tyyneyden, oman sydämen ääreen laskeutumisen tila. Ja se on se ihmeiden valtakunta. Ja mä uskon, että jos valitset tulla hoitooni kokeilemaan, aistimaan, tunnustelemaan, sä tuut saamaan uskomattoman upean kokemuksen omaan ihmisenä olemiseesi. Syvän rentouden, rauhan, voiman astua seuraavia askeleita, kirkkauden ymmärtää itseäsi ja elämäntilannettasi paremmin ja valita niitä asioita. Oikeasti nähdä ne askeleet, mitä kohti sä haluat kulkea, se polku, jonka sä haluat luoda. Se tulee ilmeneväksi ja aistittavaksi. Se ikään kuin alkaa tulevaisuudesta värähdytellä sinun sielusi portteja ja kutsuu luokseen. Ja silloin on helppo sanoa kyllä, koska se on se, mitä kaikkein eniten kaipaat. Tässä yksi tapa kertoa, kuvata, mitä on Asok Sound and Healing, Mika Kunnasvaaran luoma ääni- ja energiahoito. Ja toivoisin, että jos sulle herää minkäänlaista kysymystä tai resonoi jollain tavalla tämä, mitä mä puhuin, tai mun olemus, niin laita viestiä, keskustellaan lisää, käydään läpi sitä, mikä sun elämäntilanne on ja olisiko tämä just se juttu, mitä sä kaipaat. Ja se kannattaa elämässä aina muistaa, niin kuin ystäväni Teemu sanoi, että silloin kun meissä nousee se tuntemus, että pitäisköhän, niin silloin annat sydämestä virrata vahvan vastauksen. Pitäis. Ihanaa päivää sulle. Kiitos kun jaksoit kuunnella ja katsella. Ja jos koet, että joku tarvitsisi tällaista videota omaan elämänsä hetkeen, niin jaa linkki hänelle. Ja hoidot varataan aina tekstiviestillä ilmoitus, että haluaisit hoitoon ja mä otan sitten takaisin yhteyttä ja sovitaan sulle sopiva aika ja päivämäärä. Ja tänä vuonna 2024 tuo 90 minuutin hoito on tosiaan 90 €, sisältäen ALV:n 24%. Ja ensimmäinen hoito varsinkin on yleensä aina 2 tunnin mittainen. Eli huikean hieno mahdollisuus. Tavataan, kohdataan, ollaan yhteydessä. Sydämen äänen valoa. Moi!